Moi! Tähän alkuun tällainen alkukevennys. Jos otetaan naaraspolo ja sitten urospolo ja ne lyö yhteen, niin mikä siitä tulee? No tietysti paliskunta. Tällä viikolla on riittänyt puhetta verotiedoista. Itse kiinnitin huomiota siihen, että tilastojen kärjessä on paljon sellaisia yrittäjiä, jotka ovat myyneet yrityksensä tai osan siitä. Minun mielestä se on ihan oikein. He kuuluvat sinne kärkeen. He ovat ottaneet huikeita riskiä, tehneet mielettömästi töitä, panneet peliin omat ja vieraat rahat ja nyt sitten palkinneet itsensä tästä vuosikymmenten usein uurastuksesta. Sitä paitsi kannattaa muistaa, niin kuin veromakseen Teemu Lehtinen sanoi, että jos joku saa 45 miljoonaa pääomatuloja, niin hän maksaa siitä valtiolle noin 15 miljoonaa veroina. Ja vielä kiinnitän huomiota siihen, että monet, varsinkin nuoremman polven menestyneet yrittäjät, ovat todenneet, että heidän mielestä on ihan oikein, että he maksavat Suomelle ison kasan veroja, kun ovat tältä yhteiskunnalta niin paljon myös saaneet. Tällaista asennetta minä ihailen. On oikein, että verotilastojen kärjessä ovat menestyneet yrittäjät toisin kuin takavuosina, jolloin kärjessä olivat pörssiyritysten palkkajohtajat, jotka siellä olivat optiomiljoonillaan. Ja nämä optiomiljoonathan hän oli saatu ilman minkäänlaista henkilökohtaista riskinottoa. Tälläkin kertaa muuten taitaa olla option saajia, eli tarkoitan supersellin tyyppejä, mutta siinä onkin sellainen tilanne, että nämä supersellin perustajat ovat omastaan antaneet käytännössä näitä optioita, eikä niin, että niitä olisivat antaneet hyvät veljet toinen toisilleen. Olen usein arvostellut suurten pörssiyhtiöiden ylimpien johtajien palkkoja ja kannustimia. Mistä tässä oikein on kyse? Nuoruudessani Suomi oli kohtuuden yhteiskunta myös näiden suurten johtajien palkkioiden kohdalla. Olisin itse suonut, että tämä kohtuus olisi jatkunut. Mutta kun ei, Amerikasta tuoduilla opeilla, joka on ihan erilainen yhteiskunta, suurten yritysten suuret johtajat ottivat käytännössä 90-luvun alkupuolella irtioton koko suomalaista yhteiskunnasta. Ja Amerikasta tuotiin uusia oppeja optioista, jotka olivat muka välttämättömiä. Tuotiin oppeja kaiken maailman kannustimista, jota muka piti maksaa sitouttamisen ja kaiken muun merkeissä ylimille yritysjohtajille. Kaiken kaikkiaan on tultu sellaiseen tilanteeseen, jossa näiden suurten yritysten ylimille johtajille maksetaan erikseen siitä, että hän tulee töihin, niin sanottu signing bonus, erikseen bonuksilla siitä, että hän tekee töitä, palkkakulema maksaa vain ajan kulumisesta ja itse työnteosta pitää palkita bonuksilla. Sitten maksetaan erikseen siitä, että hän jää töihin, eli niin sanottu staying bonus. Sitten maksetaan erikseen siitä, että hän lähtee töistä, eli niin sanottu kultainen kädenpuristus. Ja sitten maksetaan vielä erikseen siitä, että hän on eläkkeellä, eli nämä niin sanotut lisäeläkkeet. Miten tämä on mahdollista? Miten kukaan voi mitään tällaista hyväksyä? No eihän se olekaan mahdollista muuta kuin siten, että näiden yritysjohtajien palkoista ja kompensaatioista ja kannustimista päättävät muut yritysjohtajat. Eli heillä kaikilla on yhteinen intressi siihen, että ylimpien johtajien palkat ja palkkiot olisivat, niin kuin sanotaan, mahdollisimman kannustavia. No sitten sanotaan, että ei hullu ole se, joka pyytää, vaan se, joka maksaa. No ei se maksajakaan nyt ihan hirveän hullu, kun se voi tehdä sen muiden eli firman rahoilla, ja kun se hyötyy siitä itsekin, koska se voi odottaa omassa firmassaan itselleen sitten samanlaisia kannustimia. Mitä tälle kaikelle sitten voi tehdä? No, omistajan pitää ryhdistäytyä. Ja itse asiassa on käynyt niin, että valtio -omistajana on joka kerta tiukentanut ohjeitaan, optiot on poistettu, lisäeläkkeet on poistettu, kultaisia kädenpuristuksia on rajoitettu, eläkeikä on nostettu ja niin edelleen. Eli se, mitä tarvitaan, on muiden omistajien ryhdistäytyminen valtion lailla. No ketä nämä muut omistajat on? No ne on lähinnä eläkeyhtiöitä ja muita institutionaalisia sijoittajia. Ja siinä on taas se ongelma, että heidän, näiden yhtiöiden johtajien palkat ja palkkiot, vaikka ne ei ole kansainvälisessä kilpailussa, vaikka ei ole samanlaista tulosvastuuta, niin heidän palkkiot ja kannustimet tietysti vertaantuu näiden pörssiyhtiöiden johtajien kannustimiin, eikä näillä eläkeyhtiöiden johtajilla sitten ole hirveätä intressiä olla niitä suitsimassa, koska silloin he käytännössä välisesti suitsisivat myös omia palkkioitaan. Eli tällainen tämä juttu on, mutta tehdään parhaamme. Kiitos, moi. Aha.